Hei ja tervetuloa seuraamaan mun asunnon esittelyvideota. Olen tosi pahoillani, että nyt kuuluu pientä poraamisen ääntä, mutta mä en voi sille mitään, koska kerrostalo ja sen elämä on välillä tällaista. Mä käännän kameran nyt toistepäin ja pääsette näkemään, miltä meidän 55-neliöisessä kaksiossa näyttää tällä hetkellä. Joo, eli tässä on meidän eteinen, tästä tullaan sisälle, niin tässä näette meidän hienon kenkätelineen, joka me tuossa joku aikaa sitten siirrettiin tähän näin tuolta keittiöstä. Sitten tässä on meidän naulakko ja tuolla lipastossa on meidän kaikki pipot ja kintaat ja toi ylähylly nyt on vähän täynnä kaikennäköistä tavaraa. Tuolla on muun muassa 2 pehmolelua lähdössä yhdelle tutun lapselle. Sitten tässä on mun äidin tekemä tämmönen makremetyö ja tyttären tekemä äitien päiväkortti. Kissan hiekkalaatikko on siinä, kun sitä ei muualle saa. Sitten mä voisin laittaa vähän valoa, niin te näette. Mulla on tällainen hieno temutettu vessakyltti. Näkee, että minkä näköinen meidän vessa on. Sitten mulla on tässä itse asiassa teipattuna tällainen toinen kuva. Ja sitten mä voin laittaa valoa päälle tänne. Niin tästä näette. Siinä on mun tarvikkeet, mitä mä tarviin yleensä aamulla. Ja sitten tuolla on yksi ihana temutettu vessakyltti. Meillä on tällainen vesipytyn päälle tuleva hylly. Se on eilen siivottu, niin se nyt näyttää tolta. Mutta joo, siinä on vessanpytty, pikkuroskis, lavuaari. Sitten meillä on pesukone. Meidän pitäisi ostaa uusi moppivarsi, älkää välittäkö siitä. Ja sitten tässä tosiaan on siis suihku, mutta siinä on nyt noin pyykin kuivausteline. Ja koska täällä on niin huonosti säilytystila, niin tuossa roikkuu meidän noi saunatakit ja pyyhkeet. Mutta siis tällainen pieni ja kompakti vessa ja siellä olen minä. Kyllä tänne mahtuu ihan riittävästi. Suihkuttelee ja peseen pyykkiä. Ja tässä näette vähän valosassa vielä tätä eteistä. Mulla on tommonen turvapostilaatikko, mikä on ollut ihan kätsy. Ja noi taulut laitettiin justiinsa seinään tähän näin. Tähän olisi tarkoitus hankkia peili, mutta ei olla löydetty vielä sopiva hintasta. Sitten tästä tullaan meidän olohuoneeseen. Ja olohuoneessa näyttää tältä, näin pikaisesti katsottuna. Kissan kiipeilypuu, telkkari, taso, TV. Tuon TV mä ostin viime kesänä kesälomarahoilla. Itse asiassa mä kattelin eilen elokuvan, niin se jäi tohon noin. Meidän sänky ja tuolla möykyn kohdalla on meidän kissa näköjään. Se jäi sinne, kun mä petasin äkkiä pedin. Mun mies ei ollut ehtinyt petaamaan sitä. Mutta siis tältä näyttää tästä kuvakulmasta. Tuolla on meidän niin sanottu yöpöytä. Älkää välittäkö, siellä voi laittaa roskaa. Tältä näyttää tuolla kello ja kukkapöytä. Tonne huoneeseen me ei kurkata, se on pojan valtakuntaa. Hän esittelee sen sitten omalla videolla, jos haluaa, tai jos mä joskus saan esitellä sen, niin sitten mä esittelen sen teille täällä TikTokissa. Sohvapöytä, meidän sohva. Sitten täällä on toinen kukkapöytä, ja täällä on meidän kirjahylly, tämmönen iso kirjahylly. Ja tää on tosi sekaisin nytten, mutta meillä on tarkoitus tehdä vähän jotain näille meidän vaateröykkiöille. Meillä on siis vaatteet näissä laatikoissa, niin jotain näille. Ja mä sain tuossa työmatkalla yhden idean, mikä mun täytyy istuttaa nyt vielä miehelle, mutta siis joo, about tieralla tältä näyttää niin kuin olohuoneessa. Täytyy pitää nopeana tähän asunnon esittely, kun on vain 10 minuuttia aikaa. Sitten tossa meillä on tollanen kori, missä mä pidän laskuja ynnä muita papereita. Sitten mulla on tilava keittiönpöytä. Mulla on kuitenkin aika iso perhe, kun mun perheeseen kuuluu myös meidän lisäksi sitten mun tytär ja hänen puolisonsa. Niin tässä mahtuu istuun, kahvittelee ja sitten kun tulee vieraita, niin on tilaa. Ja synttäreitä ja juhlia kun tekee, niin mahtuu sitten tarjottavat tuohon pöydälle. Ja siis kun täällä ei ole, kuten huomaatte, niin laskutilaa on vain tässä ja tiskipöydällä, niin siksi on hyvä olla iso keittiönpöytä, jotta mahtuu leipoon ja kokkaileen. Mutta siis joo, mulla on integroitu tiskikone täällä näin. Tää on tosi kätsy. Tässä on tämmönen pieni taso ja itse asiassa täällä on tällainen hieno sisustuselementti. Mä voin näyttää, saa pullon auki. Nämä on näitä mun iskäni perintöjuttuja, mitä mä oon saanut. Mutta siis joo,
basically tältä näyttää keittiö. Tosi pieni, kompakti, mutta tarpeeksi tilava. Siinä on muutama pullonavaaja, lasten kuvat on siinä ja sitten kukkalauta, joka asennettiin juuri. Tuolla on kissan ruokakupit ja sitten tyttären tekemä lehtiteline ja tuolla on jotain tuollaista sisustusjuttua ja yksi taulu seinällä. Tähän on tulossa vielä sellaiset joku Ikea-hyllyt varmaan tai sen tyyppiset. Mutta joo, tältä näyttää meillä keittiössä. Tää on tosi kompakti, tää meidän keittiö. Ja tää asunto kokonaisuudessaan on tosi kompakti. Mä tykkään tästä kyllä. Ja tosiaan sitten täällä on pojan valtakunta, minne me nyt ei mennä. Ja näin. Ja sitten täällä on meillä luonnollisesti parveke. Mä voin vähän vilauttaa. Meillä on tätä siivottu nyt ihan hirveästi, mutta siellä on mun parvekekalusteet ja näin. Kyllä, tältä näytti meidän Tää oli tällainen nopea asunnon esittelyvideo, koska tähän 10 minuuttiin ei ehdi sisällyttää ihan hirveästi asioita. Ja täällä on valoja päällä, ihan turhaa. Kuitenkin luonnon valo tulee, vaikka meillä on kyllä eteinen aika pimeä, mutta silti ei tarvitse nyt pitää siellä valoja päällä. Mutta siis mä tykkään tästä meidän asunnosta ja muutenkin tää on tosi kompakti ja pieni, niin tänne ei mahdu ylimääräistä tavaraa. Mutta kuitenkin sen verran tavaraa on, että pitäisi vähän karsia. Ja näin, niin siihen liittyen on varmasti tulossa sitten tännekin ehkä jonkinnäköistä videota, katsotaan. Mutta joo, kokonaisuudessaan asunto näytti tältä. Tässä on tosiaan 55 neliöä, pojan huone on kans aika silleen kompakti, mutta nyt se on ehkä vähän sekainen, niin mä en tosiaan viitti kuvata sitä, ja kun mulla ei ole siihen lupaa nyt siihen kuvaamiseen, niin nyt tehtiin tää asunnon esittely näin. Vihdoin viimein, mä oon luvannut sitä vaikka kuinka kauan. Siitä on yli puoli vuotta, kun mä lupasin tehdä ensimmäisen kerran asunnon esittelyvideon ja mä en saanut. Ja mä lupasin sitten tehdä, kun remontti saadaan valmiiksi. Ja itse asiassa meidän remontti ei ole todellakaan valmis. Tänne on tulossa vielä muita juttuja, värejä seiniin ja sen sellaista. Niin mä teen sitten päivitetyn asunnon esittelyvideon. Mutta tässä nyt apauttia rallaa näitte nopsasti, miltä meidän asunto tällä hetkellä näyttää. Jos heräsi jotain kysymyksiä, kysykää, vastaan kommenteissa. Ja sitten kun saadaan 300 tilaajaa täyteen, niin tehdään sitten joku toinen spessuvideo. Toivottavasti tykkäsitte, nautitte ja me nähdään pian uusissa videoissa täällä TikTokin puolella sekä sitten mun muissa someissa.